Noin. Vähän syvemmälle. Vähän turhan paljon. Otat sen nivelen kätteen, kun sen kestää jo ottaa siitä. Huomaatko? Nyt on hyvä. Siitä kääntyy. Hei, nivel kätteen. Noin. Hyvä. Ja mieti ulkolapa ylös. Muista se vasen käsi tasaisena. Ote oikealta. Oikea pohja koppaa vähän eteen. Koppaa. Oikea lapa ylös. Tasainen vasen. Tasainen vasen. Ja. Noin. Terve. Oliko kiva? Mitä? Hyvä. Niin, tuo mun hevonen. Anni vaan lainaa sitä. Tuollahan sä ratsuttaa. No, vähän pyörää. Otat siitä vaan. Tää on niinku hevosen myyntivideossa tekisikö enemmän. Noin, tehdään. Tää puhuu Suomeen enemmän kuitenkaan. Polvi auki. Mitä? Ne puhuu suomeksi taustalla enemmän. Niin. Mihin se Anne on menossa? Ja se on se Saksa se on menossa. Voit tehdä vähän avo sinne vasempaan. Ja vieläkin vähän niinku liian, suu vähän alemmas. Rauhallisella käy. Tule niin paljon nyt ylös. Niin kuin ne tekee, kato ratsastus ja lainas mun hevoset, sitten saa hyvät. Kato, ne näkyy tuossa ratsastus, mikä se oikeesti osaakaan. Älä nyt tuollaisena. Tee vähän avo, Anni, sinne vasemmalle. Vähän suu alemmas. Suu alemmas. Sinne. Nyt on hyvä. Noi, siellä on hyvä niska. Noi. Noi, pidät se suu avo. Oikea rapa ylös. Niin. Ei sieltä. Niinpä niin. Huijaa. Ei tuut sieltä sitten tee joku sulku, niin jos sun voi sieltä kuvata. Nyt tarvit panna sinne mitään puolen tunnin videota, vaan ne näkyy, että nää pysyt kyydissä. Taivuta. Pidä vasen, otteet oikealta vasemmalta. Otteet oikealta, taivuta vasemmalta. Niin että näet vasemman etujalan. Vasen pohja, sun pitää nähdä vasen etujalkaa. Eikö sä et valmistele, sä vaan tästä näin.